elintarviketeollisuusmessut on hyvin kompakti tapahtuma. Tämä kattaa hyvin Suomessa nämä toimialat, eli liha, kala, valmisruoka, kaikki muu elintarviketeollisuuteen liittyvä toiminta. Täältä löytyy koneet, laitteet, raaka-aineet ja toimijat hyvin edustettuna. Me ollaan täällä tapaamassa asiakkaita ja haistelemassa sitä, että mitä niiden tarpeet on, koska meidän business on se, kun asiakas tekee meidän laitteella rahaa. Henkilökohtaista myyntityötä ei voita digitaalinen markkinointi vieläkään, että enkä usko, että ihan lähitulevaisuus tulee voittamaankaan. Toki tähdätään myös ulkomaillekin, mutta ihan alkuun meidän täytyy tutustua kaikkiin tämän alan ihmisiin täällä Suomessa, että me opitaan myös heiltä lisää sitten. Et meillä on teknologiaa, mutta nyt opiskellaan, että mihin sitä voisi parhaiten hyödyntää. Our expectations are realistic. We don't expect to meet 25 customers per hour. We expect to meet one, but good one.